haluan maistaa. Sä voit sit maistaa, kun Lilli on vähän maistellut. Ensimmäinen pataatti. Sä oot kyllä paljon kypsemmän oloinen syömään oikeesti kuin mitä nämä muut on. Mullekin. Kun sä oot vanhempi. Aksu, Nyt sitten sä otetaan saat vähän lopuksi. Susta. Mä voin antaa tätä sit, kun Lilli on vähän syönyt. Miltä se maistuu? Onko hyvä? Onko se hyvä? Vähän rauhassa. Karpeeta. Onko sen ilme semmonen, että se olisi karmeeta? Sen maha tulee täyteen. Sen maha tulee täyteen. Laita kuva.